Tämä on se paikka, missä kadonneesta Rasmus Takaluomasta tehtiin viimeinen havainto. Mitä Rasmukselle tapahtui sen jälkeen, kun hän 12. marraskuuta noin kello 1 aamuyöllä poistui ravintola Lapuahovin yökerhosta Tex Wilderista? KRP avasi tapausta MTVn haastattelussa. Maastoetsintöjä on tehty paljon sillä lähialueella. Todennäköistä on, että tullaan suorittamaan myös lisää. Jonkin verran ennen katoamista oli tällainen nujakka siellä ravintolassa, mutta meillä ei ole mitään syytä epäillä, että tämä poliisimies liittyisi tähän varsinaiseen katoamiseen. Pidän sitä asiaa hyvin erikoisena, että ne havainnot loppuu siihen, kun Rasmus poistuu tämän ravintolan pihalta. Tiedetäänkö, oliko siellä ravintolan pihalla tuohon aikaan paljon porukkaa? Jonkin verran. Ja kukaan ei ole nähnyt mitään? Ei.